morjesta vaan kaikille, suskutunut videoissa. Tänään kuvaan Hunger Gamesia Aimplexissa. Tossa ei lagaa. Ei het. Tuo ei ole. Give me up. Nice, nice. Iron. Nää on ihan hyvät kamat. Mut mua on ollut tässä vaiheessa tosi pelkää ainoa. Tuleeko toi päälle? Tuleeko sä päälle? Kuoleeko Falco? Täällä uiskentelee ihminen, no pelaaja. Mennään katsomaan, mennään haastaa. Missä toi tuli niinku sit? Tämä kivi mikä talteettiin, kuka löytyy. Kolme tyyppiä jäljellä. Tos heittää kaikki tulee. Tänne. Ei. No, this is Bobby. Poinkai. Kukaan tuskin menee hyppii tonne järveen. En käytä TNT:tä. Heitinkö mä tikkuihin? En mä tiedä, en jaksa hyppää. Ruokaa. Seitsemän levua. Minä voisin nähdä jossain vaiheessa Enchant-kamalla. Voisi Enchanttaa kamat. Soppa aina hyvä juttu. Tikku. Nice. Kala. Kala oli uunissa, mutta ei ollut paisti. Hirveesti expa-botteleja. Supplitroppi. Se on... tonne. Se on tuolla. Tän tuolla päin. Käydäänpi siellä, miksi mä tälle puolelle näin. Ois voinut kattoo tuon chestin. Mitä hyödyllistä muuta kuin ruokaa. Ruokaa ei voi ikinä olla liikaa. Oh, nyt se aina. Mulla oli jo noin. Salhalo tyyppi. Ei me ehitä varmaan suhteet. Ei ehitä. Tuolla on halu kaksi.
että siellä lähellä se kyy. Ei. Meneekö se ylös? Miten housu tossa? Naps. Loppu arvit. Heittääks tuot takan tulee yksi tyyppi. Otetaan tää alas nyt. Toi oli paha. Tää on pikkusen muuta tommonen arro. Mulla oli Jane Hosea. Ei. Ton kamer. Älä leikki. Ton Bobinka. Ei oo kamer leikki. Sen Bobin. Miten se... En tiedä. Kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi videon parissa. Se on sijaan. Moro!